No niin, aikaista tiistai-aamua pitkästä aikaa. Tässä on oltu jo hereillä varmaan tuossa 16:30 aikaa. 16:30 aikaa jo herät. Ja täällä ukot on jo lähtenyt jo kalaa. Ukot on lähtenyt lammelle kalaa. Mut joo, Lasu lähtee pitkästä aikaa maidon hakuun. Lähdetään maidon hakuun. 7:00 aukeaa S-Marketti. Lähdetään maidon hakuun. Siellä on pakkanenkin lauhtunut huomattavasti. Sopiva 2 astetta pakkasta. Mitäs täällä on? Terveiset Maksallenni. Ton verran laitoin silinsiemeniä itämään. Siinä on 3 eri hapaneeroa ja jotain muuta, ei muista kaikkia lajikkeen nimiä. Mut joo, nää on merkattu. Hienosti kasvaa taimet. Tossakin on yksi. Siellä on jo 1 palko tulossa. Tää tekee kovasti satoa. 2 purkkia on jo tätä. En tiedä mikä lajike toi nyt oli, ei niitä kaikkia muista. Ei niitä kaikkia muista, mitä ne oli. Tässäkin lukee joku habanero ja ei nyt yhdellä kädellä taas aukea. Ei nyt muista, mitä chilejä on. On niin montaa lajiketta. Olisiko noin? Toi on varmaan pikuin oranke. Heet level 7-8. No se on kyllä. On toi keltainen, niin on se kyllä sen verran vahva, että kyllä se yskittää käy. Se on sellainen sopivan vahva sitruunainen maku tämä. Näitä on 2 purkkia jo täällä. Tainnut tulla kaikki tosta. Eiku siis näitä on 2 kasvia. Tässäkin on muutama tulollaan. Tot samaa. Tosta en tiedä mikä on, se kasvaa taas pituutta ja luulen, että tää ei tuu tekemään mitään, että jossain vaiheessa tiputtaa lehdet. Tämä tekee kyllä. Varmaan vasta kesällä. Tästä on tullut leikattua tollanen lyhyt. Sitä voisi nytkin saksia lisää. Tää tiputtaa lehtiä vähän herkästi. Jätin sen huvikseen vielä henkiin. Kasvamaan, jos kasvaa. Ai ai, taas on roskaakin tullut. Mut joo. On tässä muutama chili jo. Talven yli pärjää hyvin. Niin tuollakin on vielä 1 taimi. Täälläkin on vielä ihan. Taitaa säilyä hengissä. Pistetään näille jo tosta tulemaan vähän valoa. Valoa ne tarvii paljon. Ja rakkautta. Joo, höpö höpö. Kohta lähdetään kauppaan. Köpöttelemään. Aamukävelylle. Aamukävelylle. Joo, täällähän on ihan kesäkeli. Kesäkeli nyt kun vertaa niihin yli 20 pakkasiin. Nyt on joku -2, niin täällä on ihan. Kesäinen ilma, lämmin tuuli puhaltaa. Joo. Hämärää on vielä. Siellä se S-Marketti odottaa.
S-Market. Paras kauppa saa bonusta. Maidon hakuun nyt mennä. Terve. Terve. Ootko saanut aamupalaa? Ootko saanut aamupalaa jo? Mitä? Onko herkkuja? Niin. Herkkuja löytyy. Hyvä. Herkkuja löytyy. Hieno homma. No niin, kauppaulkoilu. Kauppaulkoilu, kävely suoritettu. Mitä repussa on? Normaali eväitä. Keittokinkku. Keittokinkkua. Palvarin porvaripyörykkä. Sitten WCC välillä sinistä väriä huudattako, ei ollut taas viikkoon. Tommonen. Ja vähän porkkanaa. Altermannin juusto oli muuten, jos katsoin hinnan oikein, niin tää oli 4,50 €, että yllättävän halpaa. Tähän on yleensä yli 5 € ainakin. Nyt tää oli aika suhtkoht halpaa. Juusto on aina kallista. Sikanautaa välillä saadaan kohta nuudelin sekaa taas jauhelihaa. Salaattiakin pitää olla vähän lisää varastoon. Ja tärkein kaikista niin on maito. Puuromaitoa nyt tarvii, kun tulee puuroa syötyä. Ai että. Puuromaitoa. 3 pakettia on jauhelihaa, halvinta mahdollista. Pakkasessa on vissiin sipulia, niin päästään paistamaan. Tällaiset eväät tällä kertaa. Hyvin on ruokaa Laslolla. Ai että, kun on hyvin ruokaa, muikeeta. Ihanaa suorastaan. Tää on ihanaa kuin ruokka. Kattokaa. Kattokaa nyt mitä täällä löytyy. Kaikkea kivaa. Tää olisi paras juusto, mutta kun tää on niin sikahintasta. Sikahintasta. Kyllä on jauhelia pissi poistaa kohta puoliin saman tien. Joo. Oliko toi avattu? Olihan se. Jouluista laatikkoonkin on vielä siinä sulamassa. Mikäs näitä nyt saisi laitettua mukavasti? Porkkanatkin voisi ehkä keittää. Ne voi syödä sinälläänkin. Voi syödä sinällään noi porkkanat. Mikäs tää jemmataan? Olisiko tuolla hyvä paikka? Ei tänne paljon enempää taas mahukkaa. Muikeeta. Joo, tällaista tällä kertaa. Kohta ruvetaan jauhelihan paistoon. Missäs meidän noista paistin pannu menee?
Ei tässä kummempaa. Näihin kuviin. Hyvää viikkoa kaikille.